No niin, heipä hei. Tuoreet tunnelmat tästä Senfone kasista tota. Joo. Tää on tosi hyvä puhelin. Mä tykkään. Mä tykkään, tää on kevyt. Tässä on sormenjälkilukija. Tässä on 12 megapikselin laajakulmakamera. Mikä ei sinänsä muutu tosta aikaisemmasta. Mutta joka tapauksessa siinä, siis se on, se lahadukas. Toisin kuin sen voi kutosessa, missä sitä ei oikeasti voi käyttää. Tässä voi. Tällä pystyy kuvata 8 koota ilman minkäännäköistä aikaa. Sen ainoa aika, mikä on, niin on tallennustila. Tämä malli, minkä mä otin, tämä on siis sen 8, 8 gigaa ja 128 gigaa muistia. Ja 128 gigaa sen takia, koska mä en tänne tallenna juuri mitään. Kaikki mitä mä tallennan tähän ensiksi, siirtyy mulla sitten tuonne Google Driveen ja, sen jälkeen se poistetaan tältä puhelimelta automaattisesti. Sen tekee sovellukset. Ja mä mietin, että en mä rupea maksamaan siitä 256 tai 512 ja sitten olisi saanut vielä mitä 16 pikaa keskusmuistia. Mutta mä katson, että en mä tarvi sitä kahdeksalla kikalla mä pärjään vallan mainissa. Tärkeintä mulle on kamerat. Ja nyt sit tuleekin ensimmäiset miinukset, mitä mä huomasin tässä näissä kameroissa. Jostain syystä nämä kamerat on todella herkkiä valojen välkkymiselle. Vaikka siellä on ominaisuus, että 50 Hz, 60 Hz tai automaatti, niin silti välke on kovaa keinotekoisella valolla. Mä en tiedä tarkkaan, mistä se johtuu. Olisiko se sitten, että siellä on softapuki, että se vielä korjataan jossain vaiheessa. Mutta sen vaan kutosessa tätä ongelmaa ei vielä ole. Että se softa nyt ei ole ainakaan ihan sama sitten. Ja tota... Muuten, no okei, sitten on vielä se, että kun mä kuvaan etukameralla, niin tälle näytölle niin se kuva päivittyy hivenen myöhässä. Ja se häiritsee tosi paljon, koska videossa niin se kuvan katsominen on hyvin tärkeää. Mun pitää tietää, mitä mä näen. No, siitä päästäänkin sitten takakameraan, mikä on aivan täydellinen. Siellä on hienoja sellaisia ää, steady millä voi, millä voi, todellakin tehdä tärinöttömän kuvan. Tärinöttömän. Ja tota, se toimii. Se toimii tosi hyvin. Mutta ongelma on se, että se toimii vain takakameralla se ominaisuus. Ja täällä ei ole näyttöä. Minä en tiedä, mitä mä kuvaan. Mä voin vaan aavistaa. Luulahan ei saa. Mutta tässä on pakko luulla, että eiköhän se nyt ole hyvä. Että se on tietenkin, koska ei ole flippiominaisuutta. Miksei flippiominaisuutta? Tämä on vaan ton verran lyhyempi kuin sen phone 6 esimerkiksi. Kyllä se nyt toisi tuohon mahtunut. Tämä ei ole yhtään tota, noin niin ohuempi sitten taas. Tämä on hyvin paksu laite. Että tota, miksei. Mi miksei. Ja flippihän on sitten taas yhtä paksu. Se on vähän pidempi. Ja siinä on sitten taas tämä kääntyvä kamera. Kyllä mä näkisin tän edelleen tässä. Mä... En... Mut joo, ei, ei se, se ei ole mikään sellainen niinku dealbreakeri siinä kohtaa kyllä. Että kyllä tää kyllä tämä ehdottomasti niin kuin hyvä on. Ja mä huomasin sen justiin, koska tämä on kevyt, niin tämä on vähän samanlainen fiilis tulee, kun pitäisi näitä jotain action-kameroita. että tota noin, niin, sä pidät sitä tällä tavalla näin, niin sä et edes tunne, että sulla on jotain kädessä. Mutta se on vähän hölmöä silleen, että jos sä tuolla teet vlogia tällä tavalla näin ja niin tämä ruutu näkyy sitten kaikille muille. Se olisi hyvä, että jos se kamerasovellus tukisi sitä, että mä voin sulkea tämän näytön, koska eihän mä näinpä, että tätä näyttöä tarvitse, ja sitten se, sää, se, sää, sitten se säästäisi myöskin akkua. Ja myöskin estäisi kaiken maailman lämpenemisongelmia ja muuta. Eli semmoinen ominaisuus on hyvä saada siihen kameraan, että näyttö kiinni. Semmoisia sovelluksiahan on olemassa tuolla kyllä, mutta edelleen ulkopuoliset sovellukset ei tue 60 freimiä eikä mitään muutakaan hienoja ominaisuuksia, mitä näissä kameroissa on. Ne ominaisuudet saa vain ja ainoastaan asuksen omalla kamerasovelluksella ja sitten siinäkin on sitten taas se ongelma, että tämä pystyisi tekemään laadukkaampaa videota, mutta se bitrate on luki. Sitä ei voi itse käydä tuot määrittämässä niin Open-kamerassa, että kuinka laadukkaasti sä haluat sen kuvan sieltä, kuinka hyvin se muistaa kaikki, kaikki tota noin niin, värit ynnä muut yksityiskohdat, koska sillä bitrateillä on siinä kohtaa hyvin, hyvin tärkeä osa. Ja sitä pitäisi ehdottomasti pystyä muokkata vapaasti. Sen ei pitäisi olla mihinkään lukittu sen, sen asetuksen. Mä oon yrittänyt tätä asukselle sanoa jo silloin kun mä hankin sen VOUN 6 ja siellä niiden keskustelufoorumeilla. Siitä oli kovat pitkät keskustelut siitä, että mikä on tämä etu siinä, että pitreittiä voidaan hallita. Mutta kun ne siellä sitten taas jotkut muut vähän äänekkäämmät ihmiset ei ymmärrä sitä videoinnin tärkeyttä ja pitreitin tärkeyttä siinä videoinnissa, niin, niin tota, kumos sitten tämän, tämän kehityssuunnan. Ikävä kyllä. Jostain syystä niiden oli pakko saada sanoa mielipiteensä asiassa, mikä heitä ei olisi varmaan millään tavalla liikuttanut, mutta näin siinä nyt sitten kävi. Mutta tosiaan tämä laite on hyvä. Tätä on tosi mukava kanniskella, koska mä en oikeasti tunne, että mulla on kädessä tällä hetkellä mitään. Tämä on kevyt. Tämä on siis totta kai kyllä se varmaan vähän ajan päästä tulee, että totta kai se painaa, mutta ajatellaan tuota sen kutosta. Sen sä tunnet kyllä heti, kun sä otat sen, sen käteen, että se on, se on niinku videokameran painoinen. Siinä on kyllä ominaisuudetkin hyvät. Mutta tosiaan lokaamiseen, päivittäiseen käyttöön, kyllä, tää niinku, kyllä mä tätä tulen käyttämään, että kyllä mä sinänsä päivitän, päivitän tämän, tota, kutosen. Et kutonen jää sitten tosiaan niin enemmänkin kameraksi, mutta miten sitten, miten mä sitten sen teen, että mitä, mihin käyttöön ja näin poispäin, niin sitä mä en ole vielä päättänyt, mutta tämä on nyt ihan ehdoton, niin kuin tämä on, tämä on mikä tulee pysymään ja, ja sitten näissä takakameroissa tosiaan, siis niissä on niin hyvät ominaisuudet ja se, kun sä pidät sitä näin, niin Mä tiedän, että se kuvaa. Mä tiedän, että mä osun siihen, kyllä siihen. Varsinkin, kun mä käytän laajakulmaa. Ja mä tulen useimmiten nyt sitten käyttämään laajakulmaa. Just sen takia, koska... Yleensä, kun mä teen... No okei, okay, ehkä blogeissa, Mutta yleensä, kun mä teen videoo, ja mä kuvaan jotain juttuja, mä säädän koneita ynnä muuta. Kyllä että mahdollisimman paljon näkyy siinä. Sen vuoksi. Nämä osaa se homma. Etukamerassa ei oo totta noin, niin laajakulmaa, mutta ei se hirveän huono, ei se siis, kun se ei ole huono. Se tekee ihan jees kuvaa. Mutta tosiaan on outoa se, että varsinkin videokuvauksessa, niin se hakee ja hakee hirveän herkästi keltaista väriä. Ja tavallaan haluu niin hyödyntää, että se, se tavallaan niinku korostaa keltaisuutta jostain syystä. Varmastikin on softavika, se varmaan voi korjata, varmaan jollain korjauksella, algoritmilla, mutta kun joka tapauksessa sekään ei ole niin paha asia. Se tulee lähinnä siinä kohtaan, kun saat suoraan niin kuin valon, vaikka mulla olisi tuossa on tossa, niin kuin onkin valo, niin se saattaisi näkyä aika keltaisena. Ja mä en ole ainakaan vielä löytänyt semmoista ominaisuutta puhelimen asetuksista, millä mä saisin sen pois. Ja mä en ole muuten tarkistanut näitä, näitä videopätkiä vielä Tietokoneelta, isolta ruudulta, niin mä en pysty sanomaan sitä, että johtuuko se nyt vaan tästä näytöstä, että siinä kuvausvaiheessa, itse asiassa kuvausvaiheessakin, mutta siis kun mä katson sen videon tällä, niin tota, siinä on se sama ongelma, että se keltaisuus on siinä videolla. Niin kyllä mä veikkaan, että se sitten on myös sitten siinä lopullisessa tuotteessa. Mutta tota, sitten joo, luki, sormenjäljen lukija ne on varmaan ajatelleet sitä, että puhelinta pidetään jotenkin näin, ja sitten sä siitä pääset siihen. Mutta kun mä tykkään käyttää tämmöistä näytössä olevaa sormenjälkeä, varsinkin siihen, kun mä kirjaudun tietokoneella sovelluksiin, ja ne kaksi kaksivaiheisen tunnistuksen, niin mä tykkään käyttää, että se on tosi ihan niin kuin, niin kuin mulla oli One plus 6 tai 6T ynnä muualla, niin se oli paljon alempana. Ja silleen niin tämä on tämmöinen hassu juttu, mutta siis joo, kun tämä on työpöydällä ja pöydällä näin, tietokoneen vieressä, niin kyllä mä haen tästä reudalta sitä. Nyt mun pitää nostaa se melkein tänne niin kuin, ihan tänne niin kuin, tosi, tosi korkealle. Ja se mun mielestä ei ole ehkä ihan hyvä juttu, mutta sitten taas sitten, kun jos sä käytät sitä näin, niin sitten se on ihan eri asia, koska sitten se on tossa noin. Että se niinku on vaan tossa. Se on heti siinä. Se on tosi jees. Mutta joo, nämä on näitä pikkujuttuja. Ja tota ei voi siirtää. Siellä on se Anturi siinä yhdessä kohtaa ja siinä se myös sit tulee pysymään. Mitä vielä? Ää, joku, mä oon selittänytkin tai sanonutkin sen, että tämä on tosi paksu. Ja on tosi outoa, että tämä on näin paksu. Mä en ottanut yhtään huomioon sitä, kun mä tämän tilasin, mutta tota. Mä oletin, että mä saan vähän ohuemman puhelimen. Ei sillä, että tämä olisi liian paksu, mutta tätä on nyt mainosettu sillä keveydellä ja pianuudella. Mutta sitten se on kuitenkin näin paksu. Ei sillä sinänsä väliä ole, mutta mä oletin, että jos puhutaan. Mutta joo, ehkä olettaakaan ei saisi, kun ei saa luulokkaan. Mutta joo, se on varmaan sama asia. Mutta siis tämmöisiä, mielipiteitä nyt alkuun. Sitten onko tämä nopea? Mä sanoin tuossa unboxingissa, että tässä on 90 Hz näyttö. Mä luulin. Tässä on 120 Hz näyttö. Eli tota, tämä on hyvin nopea sovellusvalikoissa, navigoinnissa, kaikessa siis peruskäytössä niin tää on. Mutta siinä kun mä selitin sitä, että kun mä kuvaan etukameralla, ja tota, tämä näyttö tulee tavallaan jotain millisekuntia jäljessä. Kuitenkin niin paljon, että minä pystyn sen erottamaan. Niin, niin tota. Mä ajattelin, että ehkä se johtuu siitä, että täällä on automaatit päällä ja se säästää jotain akkua virtaa muuta. Niin mä menin sitten laittaa niin kun pakotetusti sen 120 Hz päälle. Ei vaikutusta. Eli se, joko se on tuossa kennossa. Itse se ei ole kyllä kennossa, se ei ole. Siinä ei ole kuin. Niin koska tota, muuten se tulisi sitten siihen videollekin myös se hidastus. Eli siinä softa, kamera softassa on joku semmoinen asia, joka jostain syystä hidastaa sitä brevieviä siinä sitten. Ja sen asian kanssa pystyy elämään, mutta emme nyt välttämättä haluaisi. Koska jos mun aikaisemminkin puhelin selvii siitä vallan mainiosti, niin miksei tämä. Open kamera. Tämä minun rakastamani video- kuvaussovellus ei pysty tarjoamaan 60 freimiä edes tällä. Koska Sony. Se ei ole asuksen vika, se on Sonin syy. Ja tota, se mikä on hienoa, niin vihdoinkin mä pystyn käyttämään laajakulmakameraa. Open kameralla kyllä. Eli sen, se on nyt tullut, että se tunnistaa tuossa olevan tuon toisen laajakulmakameran. Toisin on sen fon Eli tota, open camera ei tunnista siinä laajakulmaa erikseen, siis tota, omaa kameraansa, laajakulmakameraa. Mutta tässä se tunnistuu, joten 30 frameillä laajakulmakameraa tulee varmaan, koska mä saan paremman bitrate, niin mä saan parempaa kuvaa silloin, parempaa laatua teille. Niin, niin tota, se tulee sitten sitä kautta harmittaa, vaan että se 60 frame on niinku ikuinen kielto ilmeisesti Sonilta. Kun ne ei kerro näitä speksejä tai soft nimenomaan kameraajuriinsa, niin tota, sitä asiaa ei voi korjata. Ei ole todellakaan Sony, äh, tota, asuksen vika. Tosin se, että ne voisivat ehkä miettiä jotain muuta kameravalmistajaa tässä kohtaa mutta toisaalta nämä on yhtiä maailman parhaimpia sinänsä, että ei voi. Ei tätä voi kuin elää asian kanssa. Öö, etukamerassa ei tietenkään ole valoa, lediä. No, hmm. okei, okay. selvä ei sitten. Se ei haittaa. Takakamerassa totta kai on tosi voimakas. Se muuten on oikeasti tosi voimakas. Sitä ei kannata tuijottaa silloin kun se on päällä, niin ei, ei kannata kyllä niin kuin kameraa, kameraa niin kuin näin näin käytellä, koska se hyökkää tosta kovasti. Kovaa tulee siitä silmille. Mitäs vielä kehitettäisiin tästä? Toi Snapdragon 888 järjestelmäpiiri eli prossu, niin onhan se. Mä en ole pelannut vielä mitään. Toi on ollut mulla tossa about kaksi tuntia. 5G löytyy tästä myös. No mulla ei ole 5G-liittymää ja mä en tiedä, koska sadan vuoden päästä semmonen tulossa. En pysty sanoa mitään, ihan sama. Uh, USB-C tietenkin löytyy, mutta se ei ole hirveän nopea, koska se on USB 2, eli tiedostoja ei USBn kautta siirrellä koneelle hirveän viikkelästi. No, sitä nyt ei harvemmin, niistä nyt ei tule käytettyä muutenkaan, mutta tulisi varmaan enemmän, jos se voitaisiin jo päivittää lopultakin siihen kolmoseen. Uh, niin, 4 tästä löytyy. Quickstarker 4 Tosi nopea pikalataus. Lämmittääkö lait? Lämmittää. Kyllä se lämmittää, kun tuohon johdon, johdon päähän laittaa, niin tota, kyllä, se, kyllä se alkaa sitten vähän tästä kohtaa lämmetä. Että, no, lämmetkö? Eihän sitä hirveästi tarvitse siinä näpystellä hirveän kauan ainakaan. Ää, joo. Paino on tosiaan 169 grammaa. Ja sitten on vielä tuo lähes olematon kotelointi tässä, näin, mikä nyt suojaa sitä lasia, kun ne jossain syyssä haluaa lasia käyttää. Joo, ja sitten oli tosta, joo, tässähän on tietenkin Android 11 ja 12 on tulossa ja varmaan 13kin tunnetaan tuohon vielä jossain vaiheessa. Mutta tota, mä sain neljä järjestelmäpäivitystä tähän heti, kun mä käynnistin ton ja olin, olin kirjautunut niin sanotusti sisään neljä. Ja se on hassu, että ne ei voineet sitä tehdä siltä tavalla, että ne lähettää tuohon vaan uusimman, vaan ne laitettiin järjestyksessä. Mitä on keretty julkaisemaan, niin laittiin kaikki yksitellen sieltä tulemaan. Neljä kertaa piti, piti tota noin päivityksen vuoksi käynnistää uudelleen tuo laite. Ei se nyt sinänsä siis haittaa, mutta siis aika jännä ominaisuus sinänsä, että ne ei voi, voineet vaan laittaa sitä uusinta sinne kerralla. Että mutta siellä voi olla jotain niin isoja päivityksiä välissä, että tota, et tota niin sen takia ne ei ottanut sitä riskiä, että sitä ei jotain ominaisuutta ei välttämättä löydy sit siitä uusimmasta, mutta sitten se pyörii mukana, kun ne päivitykset on annettu myöhemmin tai niinku aikaisemmin jo. Sitten, tässä on ledi. Huomaatteko? Siellä on ledi. Se tosiaan on siellä. Eli se ledi, mikä Asuksella on ollut pitkää puhelimissa, mikä on vain hyvä asia. Kertoo siitä, että sulla on jotain puhelimessa odottamassa. Kertoo siitä, kun akku alkaa loppumaan. Väriä voi muuttaa. Mä en tiedä, voiko jo Asuksen omalla tota, asetussivulla muuttaa tai valikossa. Mutta tota, no, niin siihen on olemassa sovelluksia, joilla tota voi sitä hallita. Niin saa haluamakseen asiansa tai kaikki maailman ilmoitus ja muut niin tunnistaapa heti, että mistä on kyse. Se on ihan hieno juttu. Tykkään tosi paljon tosta. Ja sitten myöskin se, että pimeässä kun on varsinkin latauksessa, niin ainakin sä näet sen, kun tää on musta, niin ei tää nyt oikein loista yhtään missään sit niin kuin pimeydessä pimeässä. Niin, niin tota. Joo, mitäs me keksitte siihen muuta sanottavaa? Akku. No, siis niin kuin mä sanoin, joo, se lämpenee. Se on aika pieni. Se ei ole nyt ihan mahdottoman pieni. Katsotaan, jos mä täältä nyt heti löydän sen tarkan. Joo, se on tasan 4000 milliampeeria. Mä muistaisin, että toi akku on kuitenkin 4400. Mm. No se selviää, kun mä noita rupean kaiken maailman testejä tuolla ajamaan, niin kyllä se sieltä sitten kerrot, kerrotaan. Mitat 148, 68,5 ja 8,9 mm. Sitä se on. Ja tämä ei tosiaankaan ole, siis tämä on hieman vaan, ajatellaan nyt vaikka tuota se on niin siitä on ton, no siinä on sormenpään kokoinen tota noin niin, kokoinen palanen tavallaan leikattu pois. Ja sitten täällä on ihan sama, että niinku, se menee niinku näin, että ei se hirveästi sit pienempi ollut, mutta siinä on justi se, että mulla nyt kun mä näppäilen, niin A osuu A-han. Tai kun mä haluan painaa a niin se osuu a heti eikä mihinkään s Että on niinku minulle, mun sormilleni peukalolle aivan täydellinen laite. Vaikka se nyt tässä asennossa ei nyt hirveän hyvältä näyttänyt, mutta siis joo, kun mä nyt niin, pidät sitä väärin. Mutta siis joo, se, siis, se, toimii. Se toimii, että se, se on nyt johto kiinni. Anna annan sen olla latautussa. niin en, ruvennut sinä vääntelee. En mä tiedä, hyvä laite. Hinta on ehkä vähän turhan korkea sinänsä vielä. Että, että, että voi olla, että valmistuskustannukset tämän erikoisen kokoonsa vuoksi on sitten taas niin tähtitieteellisesti jopa asukselle, että tota, ne haluaa sillä, ne haluaa siitä vähän takaisin. Okei, okay, saavat kyllä. Kyllä tämä rahansa arvoinen laite on, ei, sillä, ei, se, ei, se, ei se, sitä kyllä mitenkään pois Et, tota, kyllä ihan ymmärrettävä hinta, mutta siis kun katsoo nykyaikana markkinahintoja näissä tuotteissa, niin kyllä sitten olisi ehkä jonkun 5-70 voinut ainakin Tiputtaa hinnasta pois. Ja niinhän ne tekikin silloin, kun tämä julkaistiin, niin asuksellahan oli se kuukauden mittainen kampanja, millä sai 50-70 euroa pois hinnasta, jos sen osti jostain. Mä en, niillä oli jotain tiettyjä paikkoja. Mutta joo, ja mä en silloin ostanut tätä. Et mä ostin nyt sit sen parin kuukauden päästä. Ja ehkä ihan hyvä juttu, koska niitä neljä niitä päivityksiä tuli, niin aika paljon on ongelmia korjattu. Mutta siinä kamerasovelluksessa on työtä vielä. Et ei, ei, se, ei, se, niin valmis. on just se, että se hakee sitä keltaista jatkuvasti niin tosi herkästi. Ja sitten se niin haluaa maalata sen koko, koko videon semmoisella kellertävällä. kellertävällä. Ei, toikin vähän liiottelua, mutta semmoisella niin et se on hetken aikaa siinä tavallaan, että se vääristää valkoisen seinän helposti, sellaiset semmoiset kellertäväksi. Mutta katsoa nyt, jos mä keksin siihen vielä jonkun ratkaisen tuolta asetuksista ja developer optionseista, niitä käypsi tämän on aktivoinut vielä, niin täytyy ne kaikki katsoa vielä läpi. Ja tarkemmin tähän, että mä haluaisin tehdä silleen, että mä teen viikon päästä tota noin, niin tämmöisen samankaltaisen selittelyvideon, missä mä kerron sitten siitä, että minkälainen tämä kokemus on ollut viikon päästä, kun mä oon viikon tätä käyttänyt. Niin me saataisiin ehkä silloin, silloin ehkä parempi kuva siitä, että tota niin mikä on tilanne. Ja monta päivitystä on silloin tullut. Ja, koska Asus, mä muistan silloin, kun toi Senfon 6 tuli, niin tota, äh, silloin, silloin niin tota, ne tosiaan kuunteli meitä. Meitä tota, asiakkaita niin sanotusti. Että tota, joitain munkin ideoita meni läpi jo liittyen kameraan ja videointiin, mutta tota, noin niin, sit ne tärkeimmät, ehkä työläimmät jutut, niin ne siirrettiin sitten pois. Mut sieltä voi jokainen käydä katsoa sen foorumilla. Itse asiassa sitä kutosforumia ei taida enää olla. Mutta jos on, niin sieltä, sieltä voitte käydä etsimässä tiedätte nimen jolla löytyy, niin, niin tota, sieltä näette sitten, että mitä asioita minä olen perään ja vaatinut suorastaan. Ja mä joudun tästäkin, tästä keltaisesta jutusta, mä, mä enää aloittaa siinä Treadiossa, joku on jo aloittanut, että tota, kyllä, kyllä niin keskustelu ruvetaan käymään. Sormenjäljen lukijasta täytyy vielä sanoa se, että se ei ihan heti toiminut halutunlaisesti. Ja sanoi sitä, että sormenjälki tunnistin. Se oli kirjoitettu tai käännetty hassusti. Sormenjälki on likainen. Kokeile uudelleen. Likainen. Mä olin just ottanut ton paketista. Joo. No, se todellinen ongelma oli siinä, että mun sormi oli vähän huonossa kohtaa. Eli tota, mun olisi pitänyt saada se enemmän siihen keskelle sitä Anturia. Se ensimmäinen sormenjäljen kohta, milloin se aloitetaan, niin se on tärkeä. Laitat sen siihen keskelle, niin sitten se, sit se siitä se lähtee sitten. Tunnistuu kyllä paljon paremmin, mutta siinä meni jonkun aikaa ihmetellessä kyllä, kun se sanoi koko ajan sitä, että tunnistin on likainen. Mutta joo, nämä on näitä käännöksiä sitten, että ne on mitä on. Öö, joo, en mä tiedä. Mä jatkan näillä. Mä rupean tekemään testajaukkelin kanavalle. Tulee testivideoita, iso määrä. Mä kokeilen eri valaistuksessa. Mä yritän nyt pähkäillä sitä keltaisen ongelmaa. Et siinä on, se voi olla vaan, että siellä on jotenkin joku väärä värikalibraatio siellä tota, Tota noin, niin asetuksissa, mitä ei tavallinen käyttäjä pääse muuttelemaan, niin täytyy nyt näitä kaikkiin rupea tällaisia juttuja etsiä siitä ja ää, videopätkät niistä testeistä ainakin tulee sinne testaajakanavalle Et mä, mä en tota, niillä rupea mun normikanavaa täyttämään, että se, se olisi vähän hölmän näköistä touhua, mutta joo, nyt mulla on tässä näin uusin tulokas, no sitten tuli heti Flippi ja Pro, mutta tota, Oliko se Pro? Mun mielestä se oli Pro, että sitten tuli sen, sen Phone 8 Pro, Flip Pro taisi niin. Mutta tota, ja jos mä olisin ottanut sitten sen flippimallin, niin joo, mä olisin saanut nämä hienot, ihanat ominaisuudet myöskin sitten eteen. Mutta tota, mä halusin nyt keveyttä ja pienuutta. Sitä mä sain. Mä olen äärimmäisen iloinen. Tässä itse asiassa oikeasti painaa enemmän tää johto kuin puhelin. Ihan oikeesti. Mä en yhtään huijaa. Tämä on ihan käsittämätöntä, että miksi mä en tunne, että mulla on tässä kädessä. Mä tykkään, tästä mä tykkään, näin se pitää tehdä. Tämä on just jees. Sanotaan että hei joo, yksi juttu. Mä kokeilin videopuhelua, mikä on yksi juttu siksi, miksi mä halusin tämmöisen, missä ei ole sitä flippiä. Niin tää etukamera vaikutti alkuun, mä säikähdin, että tää on kuin joltakin hemmäti. 90-luvun lopulta oleva puhelin, kamera, että se oli niin hidas, mutta mä koken siis Duo, ja ongelmahan oli siinä, että Duo haluu väkisin käyttää semmoista hämärätilaa, niin mä sain sen hämärätilan päälle, tai siis se meni päälle, niin silloin se tekee sen, että se tekee sen myös sen missä tahansa, että se hidastaa sitä kuvan laatua ihan älyttömän. Siis se hidastaa se, se ei huononnut, se hidastaa sitä. Niin, niin, tota, se oli vaan se, että heti kun mä menin vähän valo valosampaa paikkaa, niin sitten kyllä heti niin freimit tuli ihan kohilleen. Mutta se tippu se freimi oli varmaan jossain kymmenestä, kymmenessä FPS, että se oli aika sellainen säikähdys, että ei. Ei, ne on mokanneet tämän, mutta ei, se oli vaan sen duon oma muka. Mä meinaan kokeilla vielä Skypea, Messengeriä, kaikkia mahdollisia tällaisia yleisesti käytössä olevia, niin tietää sitä kautta sitten, että mikä se todellisuus on, mutta, mutta tota noin, niin paikassa, esimerkiksi tässä huoneessa, niin ei mitään ongelmia. Mut joo, jätetään nämä nyt tähän, näin nämä mietinnät ja jatketaan seuraavalla, mutta Kyllä, mä uskallan, mä uskallan jopa tältä istumalta suositella, niin niinku monelle flokajalle. No tietenkin se haittaa, että ei ole sitä kameraa tai sitä näyttöä tuossa, mutta tää on niin kevyt. Ja sitten sä pidät sitä näin, niin varmasti mahut siihen kuvaan, ihan varmasti. tota noin, ne, vielä kun pitää sitä laajakulmaa, niin ei mitään ongelmaa ole siinä, että et framiin mahtuisi. Ja, joo, täältä Tähän.